Fiilikset. Ihan hyvät fiilikset. Aika yllättäen tuli itselle ainakin pistepörssin voitto. Että en odottanut tällaista. No, kaverit tarjoili hyvin. Sai laittaa tyhjiin ja joukkueena pelattiin koko ajan, niin siitä on helppo laittaa sisään sitten. Että aika suuri syy voittoon sitten. No, fieldissä puolustavaa roolia pelannut, niin kyllähän sitä tekee mieli lähteä hyökkäämään, kun nyt saa sit ihan luvan kanssa olla siellä hyökkäyspäässä ja mennä ihan rauhassa, että sieltä se into varmaan tulee sitten. No, henkilökohtaisesti lähdetään jatkaa tätä pisteputkea ja joukkueena, että kaikki antaa 110 lasissa ja hyvät valmistautumiset tässä alla, että kovaa lähdetään kaataa LTUta. Joukkueen pelaamisella lähdetään kaataa tätä ekaa matsia, että se on meidän vahvuus. No, vaihtopenkki vaikuttaa, että pystyy keskittyä pelkästään siihen omaan rooliinsa, että meillä nyt kun ei ole omia rooleja, niin kaikki pelaa molempia päitä, niin on raskasta sitten koko joukkueelle. Okei, eli kyllähän se kavereiden kautta tuli, että kova painostus oli, että pitää lähteä mukaan ja siitä sitten päätin käydä kokeilemaan kerran ja oli se ihan hauskaa ja sille tielle nyt jäätiin vähän vielä kokeilemaan hetkeksi. Fiilikset lajista, helvetin hauska laji, ihan loistava. Ei ole mitään mikkihiiritouhua, saa antaa poikkari, saa olla fyysinen, ei valiteta. Tosi jees laji, ei ole ämmien laji, että mukava antaa ja ottaa vastaan fyysisyyttä. Ruukikausi. No, tässä tää on mennyt paljon reissaamista. Hauskat reissut ollut, että mukava olla kavereiden kanssa reissus ja pääsee vähän kotoa pois hetkeksi. Ja hyviä pelejä ollut, vähän ailahtelevia, mutta kyllähän ne ihan hyvin on kuitenkin mennyt, kun ajattelee kuinka kapealla rosterilla on oltu liikenteessä. Ja omasta pelistä nyt varmaan sen verran, että jonkin verran onnistunut asioissa, jonkin verran ei ole onnistunut, mutta eiköhän se pikkuhiljaa ajan kanssa tuu kondikseen koko touhu. Millä eväällä finaaliturnaukseen? No, ihan hyvillä, että päätettiin lähteä Tampereelle yöpymään perjantai-lauantai, ettei tarvitse ajaa helvetin pitkää matkaa Vaasasta Lahteen. Ja hyvien yöunien kautta ja toivotaan, että on pekoni aamupala tarjolla, hotellissa ehkä vähän mustaa makkaraa ja siitä hiilari kohilleen ja antaa kovaa fyysisyyttä ja muut saa hoitaa taidokkaan hyökkäykseen. Että hyvillä eväillä lähdetään. Toivotaan, että homma hoituu. Lyhyesti ja ytimekkäästi loppuun, että toivottavasti vaasalainenkin yleisö löytää sitten jossain vaiheessa meidän omiin kotipeleihin tiensä paikalle, että saadaan vähän lajia kasvamaan. Että hieno laji, mutta liian pienessä yleisön tietoisuudessa vielä. Lacrossen löysin kavereitten kautta. Oltiin katsomassa sportin peliä Alavuudella ja sen kautta sitten tuli kaveri kysymään, että lähdetkö koittamaan ja päätin, että mä lähden koittamaan. Roukien-kausi. Lähtenyt ihan jees. Vähän vois parantaa omia otteita. Ei voi vaatia kauhalla kun lusikalla annettu. Joka osa-alueella paljon parannettavaa pelillisesti ja muillakin osa-alueilla parannettavaa. Liikkuvuus. No, hyvä viimeistelijä laittaa paikoista sisään. Nopeeta on oppinut. No, miettii, että kerran viikossa treenattu tässä puoli vuotta. Ja hattutemppu viime pelissä, että ei voi valittaa. No, innolla lähti mukaan, kun sitä kyselin silloin sportin reissulla. Ja hyvinhän se on pelannut, pitänyt meitä mukana peleissä, kun ei ole jaksettu puolustaa. Niin, ilman minkkistä ei varmaan paljon pelattaisi.